Jospa minä nyt kertoisin aluksi vaikka 94 Ropeconin hahmosta. Minulla oli strengthi 18. Ei ollut silloin rannekkeita 94 Ropeconissa ollenkaan. Kävijätkin oli parempia Ropeconissa aikaisemmin. Nyt on jotain tuommoista satunnaista yleisöä tuolla vaan. Eikä ollut ohjelmajuoksijoitakaan, kyllä ne itse juostiin kaikki ohjelmapropit. Ihme homma, ei kyllä ollut ohjelmaakaan juurikaan. Pelattiin roolipeliä, tämä roolipeli tapahtuu. Ainakin paneelit on tämmöistä modernia keksintöä. Ei ollut tapusuuttereitakaan, jos oli tapusuuttereita 97 ne huutivat toisilleen vaan. Siellä paasitornin käytävillä huuttelivat ja juoksivat alasti. Enää ei ole alastomia trapo-shootereita niin kuin aikaisemmin oli. Ennen oli kunnollista ja ohjelmajärjestäjät oli ajoissa paikalla. Nyt täällä ei ole ketään muuta kuin minä. Once upon a time there was a tavern where we used to raise a glass or two. Remember how we laughed away the hour. Ja siitä. No niin, suurin osa teistä varmaan... Hakekaa ego keltsusta! Jahas, palaamme hetkeksi musiikkinumeroon. No niin. No niin, suurin osa teistä on varmaan turhan nuoria tai ollut turhan päiväkodissa muistaakseni, keitä osa näistä vanhoista pieruista tuossa on. Aloitan tuoreimmista tapauksista. Meillä on tässä Seppäsen Jukka, joka muistaa Ropeconin festari-CEO:na. Ehkä vastuuttomimpana pääjärjestäjänä koskaan, miehenä, joka toi kapitalismin koniin, eikä päästänyt sitä koskaan pois sieltä. Jukka oli pääjärjestäjänä 2005-2007, 2009 tai 2010 ja 2012 tai jotain semmoista. Mikä nyt on vanha. Jukan vieressä meillä istuu Niksu, joka on meidän korruptoitunein pääjärjestäjämme ikinä. Niksu toi Ropeconin Konitea-seminaarit, jolloin lahjotaan Konitea hymistelemään. Levillä. Piti mennä Nuuksioon. Ja Niksun vieressä istuu... Melko sä Niksu olitkaan pääjärjestäjänä? Mä muistan. No niin. Niksun vieressä... Mitä se oli? 2007. Jotain sellaista. Ketä kiinnostaa? Niksun vieressä meillä istuu... Takaa köyhät karkkia. Niksun vieressä meillä istuu Jiivonen, joka meidän konin omana muutosjohtajana on onnistunut 2 kertaa pysäyttämään kävijämäärien kasvun. Tapana on... Nykyisin tapana on aina, kun Ropecon uhkaa kasvaa pois Dipolissa, pyytää Jiivonen takaisin pääjärjestämään. Ja meillä oli tarkoituksena saada tänne konin perustaja Gniko. Viimeksi kun Gniko nähtiin, se oli viime aamuyönä jossain 3 maissa, hoilasi kännissä, että Ego perustikin konin ja otettiin sitten Ego tänne korvikkeeksi. Mutta näin konin ensimmäisenä mahdollisena pääjärjestäjänä. Käsittääkseni Jiivonen vietti viime yön penkojen orkin pöytäkirjoja selvittääkseen, kuka aidosti pääjärjesti ensimmäisen Ropeconin. Näin on, ja se on hyvin vaikea saada selville, koska ne pöytäkirjat on hyvin tarkkoja, esimerkiksi siitä kuka on puhunut ja ketä on haluttu pöydälle, mutta pääjärjestäjä ei mainita. Loponen, kuka sä oot? Kyllähän te kaikki tiedätte, kuka mä oon.
Jos ette, niin jossain tuolla on limasienityöpaja. Mut siis oikeesti, mikä toi hiski nyt on? Ootko sä pääjärjestelmä? Mä leikin vähän pääjärjestelmistä silloin ennen kuin se oli muodissa. Onks täällä juoksijaa missään? Kaljaa. Siellä meidän riderin kuuluu, että meillä on juoksijanakin entinen pääjärjestäjä. Ja meidän riderin kuuluu myös kaljaa. No niin, hiljaa. Nää on lämpimiä. Anteeksi, en ehtinyt mikrottaa niitä. Kyllä tää on mun mielestä vähän kylmä. Ja olkaa ihan missä vaiheessa vaan tekee mielestä mitään järkeviä tai tyhmiä kysymyksiä konihistoriasta. Heittäkää vaan, me kyllä ollaan kuuntelematta, jos ne on typeriä. Joo, oikeesti, hei kysykää, koska muuten me ollaan lopusten kysymysten varassa ja te kaikki tiedätte mitä sillä tätä on. Paneelia lähdettiin suunnittelemaan eilen Keltsussa, jolloin Mika Loponen muun muassa totesi, että ei tässä hätää, meillähän on vaan tunnin slotti, mutta on kyllä 2 tunnin slotti. Et... mitä? Ei voi olla. On vai? Ja mulla on muutakin tekemistä täällä, mutta tässä ehtii Keltsuun vielä tänään. Me varmasti selvitän tästä väliaikamusiikilla tai jollain. Ei me jumakata katsottu. Lähdetäänpäs asialinjalle aluksi. Tässä saattaa olla yllätysvieraita myös illan aikana, mutta lähdetäänpäs asialinjalle tästä aluksi. Konissa viime vuosina on puhuttanut suunnattomasti tämä muutosmeininki. Muutokset, konin muuttaminen koko ajan kaupallisempaan ja pinnallisempaan suuntaan. Sitä on nykyään yhtä sirkusta. Joo, kyllä. Jukka, koska sä vastaat tästä konin laimentumisesta aika pitkälti, niin haluaisitko kertoa vähän tästä? Egohan sanoi mulle tuossa vähän aikaa sitten, että mikään ei ole muuttunut vuoden 98. 98 tultiin Dipoliin ekaa kertaa. Että mun mielestä tämä on ollut tiettyä alamäkeä siitä saakka. Metrilaku ei auttanut, pomppulinja ei auttanut. Että tämä on niin kuin tällaista. Mikään ei muutu, paitsi enemmän työntekijöitä ja vähemmän hyvää ohjelmaa. Kävijät on vähän heikkoja kanssa. Niin ja nykyään yritetään siis kuunnella, että mitä kävijät haluaa. Jotain tieteellistä kävijäpalautetta. Tähän yleisön nuoleskeluun. Ei ne tarvinnut mitään oikeaa palautetta. Ja silloin vaan tehtiin konia. Nyt vaan yritetään miellyttää niitä kävijöitä. Entä Hiivonen? Niin siis ennen tehtiin semmoista konia kuin me halutaan. Eikä semmoista niin kuin mitä kävijät haluaa. Ja tätä varten tämä onkin pysähtynyt 2 ennen tehtiin sellainen koni, että pääjärjestäjät pääsivät syömään hienoin ravintolaan kunniavieraan kanssa. Silloin niin, se oli hyvin tärkeää. Eikö se ollut se eikossa sun vikakoni, mikä teki tappiota aika paljon? Itse asiassa en minä tiedä, koska minun semmoinen kunnon viimeinen koni, meidän viimeinen koni, niin sehän teki voitto. Niin, tästä päästään tähän Jukka erityisesti puhuttaneeseen tilaajatuottajamalliin. Ja, alueellistamiskokeiluihin. Joo, tuossa on siis se, että sit kun Ropecon ry perustettiin, että tämä Egon aikaan sama rahastot, kun saataisiin jotenkin selvitettyä viimeinkin, ja meillä olisi jotain mahdollisuuksia niin kuin jotenkin tavallaan laillisesti pitää ne pyrkät vekeen noiden pitkäkyntisten bunnien perheeltä, niin tavallaan siinä törmättiin heti siihen, että meidän pitää kilpailuttaa ja Ropecon ry ja tapahtumaan muista sen tilaajatuottajamallin, mikä varmaan tuttu teille kaikista, jotka olette tekemässä valtionhallinnon. Niin muistakaa nyt, että siis teidän koninne on halvimman tarjoaja järjestämä. Tämänkin paneelin puheenjohtaja on halvin tarjouksen jättänyt. Sitten meidän tuli aika paljon kritiikkiä kanssa tosiaan tosta, että Ropecon on hirveän niin kuin pääkaupunkiseutu keskinen tapahtuma. Meidän tehtiin jotain semmoisia alueellistamispilotteja, mutta kattokaa se Draconinkin oikeasti. Eiköhän me pidetä täällä Dipolis kuitenkin. Onko kellään muista kommentteja aiheesta? No kun ei, niin vai Hiivonen? Niin siis tässä Dipolissa pysymistä, niin mehän 2000-luvun alussa vielä yritettiin palata Helsinkiin. Mutta Finlandia-talo on oikeasti aika helvetin huono talo. Se on suorakulmainen kaikki. Ja messukeskus on kokeiltu jo. Ja se oli todella huono. Ja todella suorakulmainen. Mites toi Paasitorni? Olisiko se hyvä? Sekin taitaa olla vähän nähty. Hiivosen parhaista yrityksistä huolimatta me ei mahuta enää Paasitorniin mitenkään. Tietysti Paasitornissa saattaa olla se, että siellä ei saa yöpyä. Tuossa vähän joku spekuloi sillä, että kolme vuotta Jiivosta lisää, niin me mahduttaisiin taas Paasitorniin. Ja tätä voisi ihan hyvin kokeilla. Meillä oli
puhetta aika paljon, tämän muutossysteemin kohdalla myös työvoiman muuttumisesta. Siitä, miten aiemmin konissa oli tasan Gniko ja Ego, joista toinen teki konin. Me ei ole ihan varmoja kumpi. Ja tämä on sitten kehittynyt omituisiin suuntiin tästä. Heitäpä Niksu jotain, sekin välillä. Niin, siis ennen pärjättiin paljon pienemmällä työvoimapanoksella. Niin nyt tarvitaan kuin 700 tyyppiä tekemään yhtä konia. Joo, siis mä huomasin, kun mä olin itse blouttaamassa konia. Mua edellisenä vuonna taisi olla jotain 300 ilmaislippua ja mun vuonna jotain 580. Ja siinä on tiettyä blouttia havaittavissa. Nykyisin ilmeisesti liehui tosiaan jossain 700 kieppeillä. Miten tähän on menty? Miksi tähän on menty? Ei vaan siis osata enää. Siis ei se ilmaislippu sinänsä, mä en ole samalla lailla kuin Jukka niin kuin halusi tehdä niin kuin tästä tämmöisen tehokkaan taloustehokkaan myllyn sillä lailla. Vai etkin, eikö tässä ei pitänyt oikein? Kyllä mun mielestä, pysytään nyt ihan fiktiossa kuitenkin, mutta tavallaan se, että kyllä mun mielestä aika tärkeää on se, että aikanaan niin kuin tehtiin niin kuin ympärivuorokautisia duunivuoroja. Esimerkiksi Jalkanen, joka on tuolla ylhäällä, niin sehän oli Infossa, hei Jalkanen. Jalkanen oli töissä Infossa koko Ropecoon, niin se ei nukkunut ensinnäkään yhtään. Ja ylipäätään Jalkanen käsitti koko infotyövoiman yksinään. Nykyään siellä on joku 48 työntekijää siellä Infossa, eikä ne tiedä mitään. Ennen oli parempi. Joo. Joo. Niin. Siitä lähti se alamäki, kun duunari. Mutta eikö Pervilä tehnyt tämän saman 98-tilainen, niin et se asu Infossa? Joo, mutta Pervilä douppasi, se on se puolalaista kaalimehua tai jotain. Mut ei ne vaan osaa nykyään tehdä, siellä tarvitaan joku 10 ihmistä kantamaan sitä kiveä tai muuta. Tuolla tuli toivomus, koska tämä on niinku populi tai nepotismia se, että mun tiimiin tulee 47 tyyppiä kantamaan kiveä. Joo, tuolla tuli toivomus, että koska tämä taltioidaan jälkipolvien ihasteltavaksi tämä hieno historiikki, niin puhuttaisiin mahdollisimman lähellä mikrofoneja, jotta ääni tallentuisi. Ennen ei tarvittu mitään mikrofoneja. Ennen ei ollut mitään mikrofoneja. Ennen ei tallennettu mitään, sen näkee tuolla näyttelystä. Gaala. Se nousi myös. Jukka sanoi. Eikö me voitais olla ilman? Ei ollut kyllä meidän aikana. Niin kaikki hyvä ohjelma oli lopetuksessa ja se pysyi siellä. Niin ennenhän gaalan tehtiin 3 viikossa ennen Ropecoon ja alettiin kirjoittaa kässäri pikkuhiljaa ja miettiä, että mitä siellä tapahtuu. Nykyään kuulemma ne harjoittelee helmikuussa on ne harjoittelijat, ne on kenraalit. Meillä on jotain livebändejä, jotka mikittää jotkut ammattilaiset. Ihan käsittämätön touhua. Missä on aito innostus ja improvisaatio? Sillä on konit aikaisemmin tehty. Joo, nykyisin ne tehdään valituksella ja hirveällä kasalla ilmaislippuja tosiaan. Tästä puuttuu kaikki sellainen tekemisen tunne, kaikki luovuus. Mutta jota myös viime hetken paniikiksi kutsutaan. Niin, ennen nämä paneelitkin suunniteltiin varttia ennen paneelia. Nyt me sen taltiin eilen jo keltuissa kaljatuopin ääressä. Mutta Alamäki on mennyt siis Loponenkin. Sä suunnittelit tätä niinku 1,5 tuntia kuitenkin. Se meni 2 kaljaa. Myönnetään. Tässä välissä nopea yllätysvieraan kutsuminen, koska tämän paneelin alkuperäisessä koolla kutsujat, eli ohjelmatiimi, on sen verran tuoreita kasvoja oli varmaan päiväkodissa 2000-luvun alkupuolella, niin ne eivät tunnistaneet kaikkia olemassa olevia pääjärjestäjiä ja osa ei pyytämättä tähän, joten yleisössä istuu yksi kappale pääjärjestäjien meidän juoksijoiden lisäksi. Saisiko Keino tuolle istumaan yhden Jaana Heinon? Minkä? Anteeksi, Jaana Vesmanin. Jaana Antikainen. Puhuin Janka Heino. Ennen nimet oli suomalaisia, niin. Mikä Vesman? No, mutta siis mä käytin taiteilijan nimeä konin järjestämisajalta. No siis, mutta tämähän on ihan selvä. Olikin aikamoista taidetta silloin, kun Janka järjesti. Tämähän on ihan selvä juttu, että jos ajatellaan, että niin kuin aikoinaan ensimmäisiä konin tiedottajia Irrette Melakoski, joka häpeää sitä niin, että on vaihtanut sukunimensä joku konsonantti hässäkäksi. Jota ei voi Johanna edes ääntää. Johanna Koljonen, joka on painut Ruotsiin ja mitä näitä nyt onkaan. Että Tanskaan asti päässyt jo tässä vaiheessa. Sitten loppui rahat. Massi Hannulahan muutti myös Tanskaan. Miksi sä eteikö paino? Sä oot tullut meidän tiedottaja kanssa. Eikö sä muista? Mitä? Niin sä olit niin kännissä. Sä olit yksi vuosi vielä 2003 vissiin vai 2007 meidän tiedottaja. Joo, olin mä tiedotustiimissä, mutta mulla ei jätetty mitään tehtävää.
Eli se on tavallinen tapa. Mä nostan sitä se jaarittelun keskellä tätä isoimmaksi, konimahdollisesti isoimmaksi. Miksi sä muuta johdat puhetta tässä paneelissa? Minkä takia sä oot Miika puheenjohtaja tavallaan? Mulla ei ole pientikään hajua. Mä sain sit ilmaiset. Sä sait viikonloppurannekkeen siitä. Aivan. Hei, hei, tästä puheen ollen, saaks mä rahat takas? Kysy, killeri! Jaa. Takahuoneesta saat Janka kahvia. Toisin kuin muuten monta vuotta, niin killeri ei enää hoida rahoja. Voi juman kautta! Miksi? No, siis rahaston huoltainen on nykyään entinen kontekstin päätoimittaja, NP! Se on, mutta NP on muuten merkittävä henkilö. Hän on kuitenkin henkilö, joka on tullut trollauksen Suomeen. Joo. Hoitaa Robiconin rahoja tosiaan. Siis anteeksi, mitä? Niilo Paasivirta on tullut trollauksen Suomeen. Ja on Robiconin rahastohoitaja. Ei puhu se niistä rahoista. Jaa. Oikeesti, ihan oikeesti. Ihan oikeesti. Kaikki tässä paljastaa. Tai en mä tiedä, onko se ihan oikeesti. Mä en ole nyt nähnyt kyllä Niilo, enkä rahoja. Kumpia? No mä nostan nyt tässä vaiheessa tämän keskustelun alkuperäisen lähtökohdan esille, eli mä toivoisin, että jokainen panelisti voisi kertoa suurimman henkilökohtaisen mokansa konin pääjärjestäjänä, oman koninsa pahimman feilin. Mä voin vaikka pohjustaa, että... Voisiko tämän taltioinnin sammuttaa hetken? Voin pohjustaa tätä lyhyellä anekdootilla omasta konistani, jossa muistaakseni saatoin antaa luvan päällystää silloin Dipolin tietyn salin sprinklerin alumiinifoliolle, jotta pyrotekniikka show, johon ei ollut lupaa laukaisi sprinklereitä, ja nämä olivat sprinklerit, jotka oli kytketty muun muassa korttipelihuoneeseen. Mitään ei käynyt. Janka, hei, mitä sä oot mogannut? Mä yritän nyt miettiä tässä, että mitä katastrofeja olisi ollut, mutta tätä... No, sun kannalta ehkä kaksi suurinta olisit minä ja Niko. Mä mietin just tämmöstä kohteliasta tapaa kertoa niistä ajoista, kun... Mut joo, ehkä jos Ego kertoo. Ego, kerro. 99, eli oli tämä Westernetse-skandaali, ehkä se kaikkein kornein kolahdus. Vandil. Niin se oli Vandil siinä vaiheessa, joo, kyllä Vandil. Eli niille, jotka ei tiedä, niin sepuloitiin pitkään, että pääsevätkö heitä esiintymään, kun he ovat esiintyvä bändi ja haluavat esiintyä sitä palkkiota, ja Robeconhan ei tunnetusti maksa kenellekään mitään. Ja sitten lopulta todellakin taisi käydä niin, että ainakin yksi henkilö kävi ja tarjoutui maksamaan sen keikan. Maksoikin. Ja ilmeisesti maksoikin, eikä ilmeisesti maksettu takaisin. Oli muistakseni Nyyti Nuortio, joka oli jossakin Oulusta, konin kävi ja sitten maksoi omasta pussistaan keikan. Tykkäsi kyllä keikasta. Otti se varmaan tai muitakin sinne mukaan sitten, ettei se ollut yksityiskeikka kuitenkin. Mä en ajatellut tota storiaa, mutta nyt... Kun sä kerroit sen, niin mun pakko myöntää, että toi on kyllä pahempi. Kato, mä voitin. Mä saan nyt yhden expa. Jivonen, mikä sun suurin mokasi on, jos sä kykenet valitsemaan niiden 10 joukosta? Joo, no siis mä en kyllä vaikuttanut siihen juurikaan, mutta niin meiltähän hävisi kunniavieras yli vuorokaudeksi. Eli... Kun Kovalik oli tulossa tänne, niin sen lennot hieman kusahti, koska muistaakseni Canadian Air ilmoitti sille, että sen transitissa, että ei saa missään transitissa, vaan tuli sun määränpäässä ensimmäisen legin jälkeen. Ja siihen maailman aikaan tämä kommunikaatio tapahtui hieman hankalasti. Mutta itse asiassa hän onnistui kirjoittamaan bloginsa päivityksen, että yrittäkää ottaa semmoisen Suomeen yhteyttä semmoisen goh vastaava Anu Kamuseen. Semmoisen Anuun Suomessa, Robecon Anu Finland. Joo, ja sitten vissiin noin 1 000 000 Kovalik-fania otti Anu yhteyttä. Joo. Niksu? No en mä tee virheitä ollenkaan, mutta enkä varsinkaan pääjärjestänyt. Ehkä just siis tämmönen sama henkinen, että sillä lailla, että mä lähdin Jukan kanssa pääjärjestämään, oli ehkä niin kuin suurin virhe henkilökohtaisesti.
muista ohjelmajärjestelmää kyllä sillä niin niitä perusmokia, mitä nämä nykyään niin yrittää apinoida. Niin kuin, näitä niin kuin, laitetaan sillä Johanna Sinisalo puhumaan ainakin komeroon, kun kaatu katsomaan. Tai jäärät auditorio. Niin. Urpot. Niin. Se oli niin vähän joku feili, mutta niin nykyään nämä apinoi tätä. Tosiaan urpoilua, niin nyt katsoin, se on hienoa. Niksukin teki. No niin, Jukka. Joo, mä olin joskus troubleshooter ja tuommoinen vastaava. Mä olin hakea, että on yleisötilaisuus luvan poliisilta tähän. Luvanvarainen tilaisuus siis. Sitten joku 3 minuuttia ennen Robeconin ovi avaamista mä sain sen lopulta käteen, niin ihan pikkasen ehkä saattoi jännittää. Silloin kun mä olin Niksunkaan pääjärkkäri, niin mä myös tilasin 6 tonnia hiekkaa tuohon Ripolin parkkikselle, että siinä on Rantalentis Beach. Se tuntui hyvältä ideältä, kun mä tilasin sen. Sitten kun me lapioitiin Niksun kanssa maanantaina pois sitä hiekkaa, se ei ehkä ollut niin hieno idea enää silloin. Joo, no siirrytään kunnianvieraisiin. Nyt on kuulunut jo toistakymmentä vuotta viestiä siitä, että kunnianvieraat vuosi vuodelta on laimempia ja unohtuvampia, ja kukaan ei muista niiden nimiä seuraavalla viikolla eikä edellisellä. Kyllä ennen oli parempia. Joo, siis joku kommentoi. Nykyäänhän niin kunnianvieraat on aika lussuja, että esimerkiksi niin pari vuotta sittenhän niin Dipolin, tai siis ton Keltsun Vaksi heitti meidän kunnianvieraan pois sieltä terassilta, koska oli liikaa ihmisiä, niin päätti aloittaa Frank Mentzeristä. Toista se oli aikaisemmin, esimerkiksi Justin Akili aikanaan Pataessa Karakaravintolassa päätti haastaa riitaa Toni Halmeen kanssa. Kyllä niissä oli enemmän semmoista niin sanottua munaa silloin aikanaan. Toni Halmehan on nykyään kuollut. Niinpä on. Sattuma. Niin on osa meidän kohdeistakin. Onks mitään muuta kommentoitavaa meidän hienoista, upeista kunniavieraista? Aiemmista paremmista kunniavieraista? No siis tietysti tämä, että kun meillä oli 95 oli Sandy Petersen, joka sitten, koska oltiin siellä Assemblyn naapurissa, niin sillä oli siis sellainen paita päällä, jossa luki, että Doom ja selässä wrote it, koska hän oli yksi Doomin käsikirjoittajista. Ja sitten se käveli se paita päällään Assemblyn läpi ja kukaan ei huomannut eikä niin kuin noterannut millään tavalla. Raukkaparka. Mun tulee mieleen semmoinen story Mike P:stä, siis ei siitä Mike P:stä, jota te nyt ajattelette, vaan Pondsmithin Maikista, joka oli kunniavieraana. 99. No joku vuosi viime vuosituhannella, en muista nyt niin tarkkaan. Mutta hän saapui lentokentälle, me oltiin häntä vastaanottamassa. Ja Anu Kamunen, tiedätte ehkä Anun, hän on semmoinen pieni punatukkainen nainen. Oli kunniavieras vastaavana silloin, ja kun oltiin sitten heiluteltu sitä Mike P-kylttiä aikamme, niin löysimme herra Mike P:n, ja hän oli semmoinen hyvin pitkä mies, ja hän katseli vähän hiljaisena ja sanoi, kukaan ei Anu kertonut mulle, että sä oot nainen. Ja me oltiin siitä vähän hiljaa kaikki siinä, kunnes joku meistä kehtäisi sanoa, joo, ei kukaan kertonut meille, että sä oot musta. Sitten kävi ilmi, että Mike P:n hyvät ystävät, aikaisemmat kunniavieraat, oli siellä Yhdysvalloissa uskotelleet hänelle semmoista tarinaa, että Anu on semmoinen 2-metrinen skandinaavinen viikinkimies. No niin, ennen tosiaan oli paremmin. Ei ollut Facebookia, mistä olisi voinut katsoa 5 minuutissa tarkistaa, että miltä Mike Pondsmith näyttää. Häirin tuossa oli tietokone. Nykyisin tänne lappaa kunniaveren lisäksi vieraita kaikista mahdollisista maista. Täällä on tupapullollaan kaikenlaista skandinaaveja jostain Tanskasta ja vaikka mitä. Tästä oli... No ennen tämä oli niinku enemmän suomalaiset. Nyt pitää olla niinku kaikenlaista englanninkielistä ohjelmaakin ja sitten kaiken maailman skandinaaveja. Niin. Ja Venäjältä tulee... Niin siis voittamaan turnaukset. Niin. Sitten venäläisiä tulee heiluttamaan rautamia. Katsotaan. Ennen oli niin kuin enemmän suomalainen tämä koni. Se on jopa niin kuin perus tämmöinen suomalainen. Se oli suomalaista ja suomeksi. Ja suomalainen koni. En ihan. Joo, siirrytään luontavasti karnevalisaatioon takaisin. Karnevalisaation, joka on mahdollisesti haukutuin uudistus konissa. Taisi olla sun keksintä. No niin on. Mutta eikö se ollut Seppänen? Kyllä se oli Mika. Oli Mika. Olinko? Juu. Kuitenkin. Mahdollisesti haukutuin keksintö konin historiassa. Ja kaikesta epäonnistumista huolimatta siitä vieläkään päästy eroon.
Mikä selittää sen pitkäikäisyyden? Mitä varten meillä on laimea karnevaalia tupa pullolla vuodesta toiseen? Niin miksi täällä on ilmapalloja tämän vuoden konissa? Missä ei ole järjestäjät niin hyviä kuin aikaisemmin. Missä on metrilaku, missä on popcorni, missä on pomppulinna, kysyn vaan. Tämä on totta, me sodittiin aikoinaan pomppulinnan vuoksi. Se oli sota, joka voitettiin. Kyllä, siitä oli hirveä tämän pomppulinnan valtaukseksi, oli hirveä sota ainakin Ropekonin postilistoilla. Voiko tämmöistä ottaa? Ja sehän maksoi jopa. Ei, mä vaan lupauduin puhaltamaan ne. Enkä todellakaan tiedä miksi. Koska nuoriso pyysi, että voisit sä tehdä meille ilmapalloja. No, vittu joo. Ei todellakaan ollut mun idea. Ja tämä karnevaalisaatio tosiaan johtaa tähän pahaan 2000-luvun trendiin kuluttajien nuoleskelemisesta, mistä vähän, mitä hiukan sivuttiin tuossa aiemmin. Tällaista ei tosiaan aiemmin ollut, että aiemmin konin tekijät tekivät konia konin tekijöille ja hirveästi muita ei sitten viihtynytkään konissa. Joo, mutta eikö tuo Janka aloittanut tämän kävijäkyselyjutun? Aivan. Oletko sä kuluttajan nuoleskelun takana? Ei, koska kyllä ensimmäiset nämä kuluttajakyselyt, kyllähän ne oli ihan pelkkää niin kuin yleisölle vittuilua näille tiedätkö, kysymyksille, että oletko nähnyt kiveä ja mitä. Niitä tolikaan, että kyllä kivipaperisaksi. Siis, niin se että sittenhän se vasta niin kuin lussahti, kun ei sitäkään enää uskallettu tehdä, ja ruvettiin tekemään tämmöisiä niin kuin tosissaan. Janka rupes tekemään niitä tosissaan niitä kyselyitä. No yhden kerran tein vähän tosissaan. Mutta eikö sä halusit vaan rannekkeen oikeasti? No, siis mun täytyy ihan rehellisesti sanoa, että jos mä haluan tänne ilmaisen rannekkeen, niin niitä on kyllä niin kuin helpompiakin keinoja kuin tehdä yksi tieteellinen kysely. Esimerkiksi voisi istua tämmöisessä paneelissa juomassa kaljaa ja puhumassa ihan pehmosia. Mulla ei muuten ole kaljaa. Älä nyt, mun piti kuitenkin ihan puhua itseni tänne eilen sisään sen lisäksi vielä. Joo, tässä sama. Kuluttajanuoleskelu ja kuluttajatyytyväisyyden tarkastelu on johtanut myös koneohjelman ikävään laajenemiseen. Täällä alun perin kuitenkin pelattiin roolipelejä. Ei ollut mitään tällaista turhaa oheisohjelmaa tai turhia Ei mitenkään mitään nuoleskelua. Lauta tai korttipelejä tai mitään tällaista periferaalista ajahukkaa. Miten selitit tämän kehityksen? Sori, mä en kuullut kysymystä. Kalja. Niin, siis miten selitetään kehityksen? Miksi kon on nykyisin täynnä pelaamista hivenen sivuavaa oheisohjelmaa, kuten lautapelaamista tai puheohjelmaa? Se on nykyään tämmöinen niin samalla lailla kuin amerikkalainen kaapeli-TV, että sulla on 100 kanavaa niin kuin täynnä kaikkea, niin kuin missään ei ole mitään katsomisen arvosta, niin täällä on vähän samaa tässä. Että, niin kuin, nykyään nuorisolla on vaan niin sellainen lyhyt attention span, että niillä pitää saada kaikkea. Ja sulla ei keskity mihinkään niin kuin roolipelaaminen. Ja se pitää niin kuin järjestää se lautapelaaminen sillä että on niin kaiken maailman niin kuin tyypit tuone tänne, että ne ei itse jaksa kantaa pelejä tänne. Ja kyllä mä luulen, että siinä on kyse siitä, että kun on ensin tehty Ropeconia monta vuotta samalla formaatilla, eikä vieläkään kenelläkään mitään uusia ideoita, niin sitten ne alkaa olla just tällä tasolla, että mitä jos meillä olisi täällä ilmapalloja, hattaraa ja jotain korttipelejä. Mutta tähän yritti jossakin vaiheessa ratkaista sillä, että kehittiin tämmöisiä teemoja koneille, että ne olisi vähän erinäköisiä. Tähän teemat. Jos kenen idea ne teemat oli oikeasti? Sun ja Mikan. Ai niin, kyllä se siellä vasemmalla puolella on. Teematon malliesimerkki sellaista jutusta, joka tuntui hirveän kivalta suunnitellessa, mutta ei se toiminut käytännössä yhtään. Ja silti se on jatkettu joka vuosi. Ja siis ihan miettikää, että ekaksi ensimmäinen teema oli uuskumma. Niin, jotta se hyvä puoli, että jouduttiin selittää kaikille, että mitä se tarkoittaa. Mä en vieläkään tiedä, mitä se on. Mutta niinku, niitä on sen jälkeen ollut mitä, 10 kappaletta ja... Mihin on päästy? Nyt teemana on juhlat. Upea idea, hei, juhlat. Kakkua. Mä en ymmärtää, miksi tästä ei kerrottu mulle etukäteen. Eikö avaa? Veitsi. Jätkö sä liikassa valmiiksi? Meillä on veitsiä. Kahvia kakun kanssa, kiitos. Kahvia. Maitoa kahviin ja 2 palaa sokeria. Mä siis ihan tosiaan alan ymmärtää, miksi tästä ei ole kerrottu mulle etukäteen. No niin, siis... Koska sä olit aina kaikkia hyviä ideoita vastaan.
yleisölle karkkia. Niin siis jos musta olisi riippunut, niin ei olisi ollut edes pomppulinnaa. Eikä olisi karkkia. Ei vanha jaksa heittää pidemmälle. Ei riitä. Mitäs menette sinne taakse istumaan? Pitää tulla tähän ihan eteen istumaan, että näkee kaiken ja pystyy kommunikoimaan esiintyjien kanssa. No niin, mutta puhutaan vielä hetki teemoista. Me aloitettiin... Pitääkö me puhua vielä kauan? Pienen hetken. Me aloitettiin kuitenkin uuskummasta. Meillä oli silloin yksi teema. Todettiin, että tämä ei toimi, jota seuraavana vuonna me otettiin kaksi teemaa. Ja aina parempi. Vähän sama kuin kunnia vieraassakin, että kun yksi kunnia vieras ei koskaan kiinnostanut, niin otetaan kolme, koska sitten se varmaan kiinnostaa paljon enemmän. Joo. Hei, nyt mä muistan, se oli varmaan mun pahin mukaan niin pääjärjestelmällä. Mä otin 4. Se oli vähän niin kuin inflaatiota. Joo, se tekee pienen inflaatio, kun mikään niistä ei ole kiinnostava. Kuitenkin me lähdettiin siitä kahden teeman jutussa, että meillä olisi yksi primääriteema, joka niin kuin vetoisi jollain tavalla ohjelmajärjestelmä, ei se koskaan vedonnut. Ja se olisi yksi markkinointiteema, joka jollain tavalla olisi julkaistavissa, ja ei se ollut koskaan. Ja nyt mä olen vähän samassa tilanteessa, että meillä on teemana juhlat. Ja mitä muuta juhlata kuin Sormus ja Herran 100 ensimmäistä tylsiltä sivua? Tervetuloa Jalojalkat. Huomaatko muuten, että kukaan ei nauranut? Menit sitten pilkkaamaan tolkkieni. Oi, anteeksi. Varo vaan ensi yönä, kuule. Höpötin kosto on hirmuinen. Hei, keksitkää Jankalle jotain sanottavaa, se tylsistyy. Mut se on niin vanha. Ei, mä hei tottunut tähän aina. Sä oot kiinnostunut tuolilla. Sä Janka Keltsussa sanot, sä haluat tähän paneeliin. En mä sanonut, mä sanoin, että mä oon loukkaantunut, kun mä oon jo pyydetty. Niin. Niin, ja nyt sä näet sun virheen. Pahin virheeni pääjärjestäjänä. Puhutaanpas hetki Keltsusta, koska tää nousi... Keltsu nousi aiheena esiin aika monestakin suunnasta. Keltsu koetaan Robaconin ehkä onnistuneimmaksi... Onnistuneimmaksi... Ohjelmanumeroksi. Joo, tai ohjelmamuutokseksi tai uudistukseksi siirtyessä tänne Dipoliin. Keltsu on meidän kehutuin sisältö. Ja sekin on mennyt vaan alamäkeen tässä. Niin kuin... Ja nykyään se ruoka aika huonoa. Siis Keltsu oli ennen oli tosi paljon. Ja kalja on kallista. Ja kalja oli halvempaa. Ja siellä oli sisustus. Ja sen nimi oli ennen Keltsu. Ja oli metal. Ja oli metalliset ruoka. Se ei muuten ole ennen ollut Keltsu siinä aikana, kun me ollaan oltu täällä. Älä nyt mettohan. Niin, mutta ennen oli. Kato. Siis ennen oli paremmin, myös silloin kun me ei oltu täällä, niin silloin oli vielä paremmin. Joku eilen kehuskeli Konin muutossa sillä, että Konissa on nykyisin kaksi moodia, että toinen on päämäärättömänä haahuilu edestakaisin ja toinen on kaljojuontu Keltsussa. Ja ennen Dipoliin tulo oli pelkästään tämä ensimmäinen mahdollisuus. Ja, ei pidä paikkaansa. Kyllähän meillä oli juttutuva. No niin. Ja sitä paitsi on olemassa tämä, taitaa olla Janus Honkosen muisto siitä, kuinka he ovat Paasitornissa, istuvat siellä jossain mahdollisimman korkealla ja syrjässä ja lipittävät mehukattikannusta mehukattia. Ja sitten siihen tulee järjestyksenvalvoja niin kuin silleen katsomaan ja sitten rupeaa haistelemaan, että täällä on outo haju. Jätkät ovat silleen, että no nyt lähdettiin ja sitten haistelee vähän ja sitten ei kun se onkin minä, ja lähtee pois. Niin, mutta ollaan me menetettykin, kun me tänne tultiin paljon. Muun muassa yksi lohikäärme. Mä ajattelin kans just lohikäärme. Ennen oli lohikäärme esillä, niin. Nämä meidän nykyiset järjestäjät osaa ripustaa sitä edes tänne. Niin eikö siellä ollut paloturvallisuuskysymys, että se ei saa enää ripustaa? Niin siis ennen tämä ei ollut mikään kysymys, koska kun sitten tuli paloturvallisuuskysymys, niin sillehän siis dedikoitiin kaksi täysipäiväistä vahtia, jotka vahti, ettei lohikäärme syty tuleen. Kyllä. Siis tämä tarina on tosi. Se on tosi, ja se on punainen. Se myytiin itse asiassa, mutta ostajat eivät vieneet sitä pois. Mä ajattelin pistää sen huutonettiin, sillä että Hiltusen originaaligrafiikkaa. 10x10. Mä en sano, että metriä. Joo, jatketaan seuraavaan onnistuneeseen muutokseen viimeisten 20 vuoden ajalta. Näitä on siis kaksi onnistunutta muutosta 20 vuoden ajalta, joten kaadot.
Nykyisin. Joo, mutta tietenkään ei koskaan kävijöitä. Siis mutta... anteeksi, yritätkö sanoa, että nykyiset kaadot on parannus entisiin? Nykyään kaadoissa ei tarjolla alkoholia. Että... Kaatojen tulo oli parannus. Ennen kyllä oli kaljaa. Ainahan meillä on aina ollut kaato. Ennen se oli vaan William Koossa Annankadulla. Niin, aina sinne ei kutsuttu oli... ihan ketä tahansa. Minä olen ollut vuonna 1997 kaadossa. Oli hyvässä ravintolassa ja hyvin valitussa seurassa. Ei sinne mitään työvoimaa tarvita. Ennen oli kaato vähän eksklusiivisempi. Niin, nyt siellä on 200 ihmistä. Hmm. Joo, jotain ohjelman järjestäjiäkin siellä. Päätettiin kutsua kaikki ja sit pari vuotta sitten mä kävin siellä kaadossa ja nyt mua kyllä vähän kaduttaa se, että mä aikanaan päätin kutsua kaikki, koska sieltä oli ruoka loppu ja saunaa ei mahtunut ja ei ole hyvä nyt nämä nykyiset kaadot, ei ole, ennen oli paremmin. Joo, tästä päästäänkin täysin aasin sillatta ihan eri aiheeseen. Palataan Bloottiin vielä hetkessä, koska Konitean roolista, Konin järjestämisessä oli kohtalaisesti puhetta. Konitea sellaisena tarpeettomana läskinä tässä suorittavan portaan ja kävijöiden välissä. Niin ennenhän Ego teki Nikon kanssa kaiken kahdestaan. Joo, varsinkin, koska mä olin vielä sen kesän Ruotsissa, Nikon teki. En tehnyt mitään. Tunnustatko sä Jiivonen vai tunnustatko mä? Mitä pitäisi tunnustaa? Että ei mitään, paremmin. Antaa olla. Kenen idea oli ottaa joku 30 tyyppiä jotain narikka vastaavia tai haloo? No siis, siinähän kävisi... An mennä vaan. Mä olin vaan esittämässä kysymyksen, montako konittia meillä on tänä vuonna? Niin, jos kukaan ei saa edes laskea niin pitkälle. 30. Niin. Tää on mennyt ihan naurettavaksi. Mä oon joku juhlavuosi konitti. Siis ilmapallo vastaava. Sinänsä Konitea Bloatti on kyllä ehkä kahkon syytä. Kerro. Kyllä se on, siis se on 98 taiden kahko, joka nimittää Koniteeksi about kaikkia vastaavia. Kun siinä kävi silleen, että sen 98 tosiaan kahko teki tällä tavalla ja sitten olisiko ollut 99, niin siitä jostain syystä tuli semmoinen aika absurdi statuskysymys, että ihmiset rupesivat tuolla ennen Konia käytävillä tappelemaan siitä. Ei nyt ihan nyrkit pystyssä, mutta aika rumaa kieltä käyttää, että kuka saa sanoa itteensä koniitiksi ja kuka ei. Ja sitten meiltä taisi vähän ehkä palaa hihat siihen ja sanottiin, että nyt niin kuin ihan kaikki, jotka etukäteen jotain tekee, niin saatte olla konitte. Ja sitten me ruvettiin itteemme kutsumaan triumviraatiksi, noin niin kuin erotuksena. Kyllä. Mä muistelin, että mehän yritettiin Jankan kanssa niin kuin itse asiassa virallistaa tämä systeemi. Me pyrimme vuonna 2005 pääjärjestiksi, yritettiin tehdä tämä koniteaan ihan naurettavuusjuttu, että 30 koniitti. Me yritettiin ehdottaa tämmöistä mallia, että olisi niin kuin te ja jostain syystä me ei oltu kauhean suosittuja ehdokkaina. Joo. Me ehdotettiin, että olisi oikeat pääjärjestäjät, siitä semmoinen vähän niin kuin mutta onneksi jotkut vähän teit paremmat tuli silloin pääjärjestäjiksi. Niin, populismilla. Niin. Hei, pomppulinna. 2005. Perussuomalaispomppulinnaa, että pääjärjestäjiä valitaan niin kuin sen sijaan, että he niin kuin vaan ottavat sen vallan, mikä heille kuuluu heidän niin kuin kykyjensä ja röyhkeitensä ansiosta, niin kuin vanhaa hyvään aikaa. Vanha hyvä aika oli tapana, että valintakokoukseen ne, jotka halusivat tulla valituiksi, toi tyttöystävänsä mukaan äänestämään. Niin kuin niitä vielä oli Lantaksi silloin, oli. Niitä tyttöystäviä. Mutta se ei oikeasti toi Konitea 30 tyyppiä. Kuinka monta tyyppiä tarvitaan järjestää Ropeconiin etukäteen? Yksi, jos se on Niko, jos on vähän pienempiä ihmisiä, niin sitten 8. Koni nykyisin. Mä haluaisin ihan tällaisen pienen sellaisen, mä oon käyty yksittäisiä osa-alueita. Mika, onko sulla mitään muut kuvia kuin tuo kuva musta ja pomppulinasta? Mulla laittiin eilen setti näitä kuvia, mä en tiedä mitä kaikkea täältä löytyy. Mä aina sitä playta siellä. Hyvä. Toi on muistin jollain tavoin herttäinen. Tää on niinku Jukka se, mistä sä haluat, että sut historiaa muistaa. Jälkeen. Niin kattokaa nyt, ennen oli live Blood Bowlia, mitä meillä on nyt? Siinä äskeisessä oli Tetris. Joo, jos ei katsella noita kuvia, vaan hyppytään vielä satunnaisia. Jukka taittelee nätin origamin tuosta ohjelmalehtiä. Jos meidän pitikin puhua, aiemmin ohjelmalehtinä mahtui hyvin yhdelle A5:lle. Nyt se on joku tollainen saatana origami. Niin ja miten kaiken ohjelman ehti katsomaan Konin aikana ja vielä jäi tästä ei saa yhtään mitään selvää.
Haloo. Ja ei ehdi mihinkään, niistä mikään ei ole edes mitenkään katsomisen arvoinen. Ennen oli mustavalkoinen ohjelmalehtinen. Siis sekin oli myös... Ohjelmanumerotkin oli mustavalkoisia. Oli. Niin oli joo. Väitettekö te niinku käyvänne katsomassa ohjelmaa täällä? Kyllä, minkäs takia sitten? Kyllä mä 90-luvulla kävin. Ennen kuin lähdetään hauhuilemaan turhan paljon, niin tällaisena aikajana... Ennen oli kunnollista tuommoista. Ennen oli kunnollista hauhuilukin. Vedetään tällaisen aikajana omasin, jotta näkyy konien kehitys tästä. Yksi asia, joka teille kiteyttää Robeconin 94 niille, jotka olivat paikalla. Aloitapa se kuin sinä. Yksi asia, nopein, joka tulee mieleen. Mä vedin siellä peliä ja totesin, että en ikinä halua vetää peliä Robeconissa ja se päätös on pitänyt. Se on aika kiteyttävä. 94 tiedotus epäonnistui, mä en tiennyt, että olin Robecon. Joo, en mäkään ollut kuullut koko jutusta. Niin, suurennustelua. Vähän Junnu, sä olit paikalla. Joo, mä olin pukeutunut johonkin juuttikankaaseen ja olin alaikäinen. Muista oli törkeen makeita. Sä olit kohderyhmä. Mä olin kai paikalla, mutta mä olin niin ujo, että mä en uskaltanut puhua kellekään ja lähdin pian pois. No niin, sellaista vähän on. Se sittemmin parani se piirre sussa. Joo, mä pääsin yli siitä sitten. 95. Mihin päästään? Messukeskus ja ne fucking assit ja ne playmessut samaan aikaan. Kaikkien roolipelien taustamusiikka. Tum, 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 tum. Ja mesta on täällä tyyppi, joka silleen Pentium-tietokone. Haloo. Mä rupasin myös myymään Magic-kortteja silloin, että mä saisin ruokaa. Mä myin Shivan Dragonin, mä saan sillä hampurilaisia. Mä tein saman virheen kuin minkä Ego teki 94-95 koneessa ja yritin siellä pitää roolipeliä siellä messuallissa. Hyvää päivää. Joo, se on virhe, jonka jokainen tekee kerran elämässään, eikä enää. Joo. Mulla ei mitään mielikuvia Robeconista messukeskuksessa, mistä mä oon myöhemmin päätellyt, että mä en luultavasti ollut siellä. Mä haluan myös korostaa, että mä en ole eläissäni vetänyt peliä Robeconissa ja mä en myöskään aio tehdä sitä. 96. Hei. Voitko Ego kertoa meille tuosta vuoden 95 tuppulapakista, kun hän järjesti paitsi koneen, niin myös Larsin koneen aikana, niin kaikki päivät tätä. Se oli ihan saatanan hyvä larppi, koska mä en muista sitä yhtään mitään. En pätkääkään. Sen mä muistan, että 95 taisi vielä olla semmoinen taulu, mihin oli tarkoitus nupeilla merkitä, että onko paikalla vai ei. Koska osalla pääjärjestelmässä taisi olla känny siitä vaiheessa. Mä en tosta muista mitään, joten mun täytyy olettaa, että sulla on paljon parempi tarina kuin mun. Ai, lähiökapakka Wunderbar. No, siis sehän on normi juttu, koska olimme elämättömiä olmeja, niin kenelläkään niin kuin larppaajalla tai tällaisella ei ollut mitään elämää, joten me Tuben kanssa järjestimme kaikille sitten elämää yhdeksi illaksi, eli tämmöisen simuloidun kapakkaillan, jossa kaikilla oli ihan tavallinen hahmo viettämässä tavallista kapakkailtaa. Ja jälkeenpäin olen nyt täällä tullut kommenttia siitä, että no siis esimerkiksi tietysti siis Rami, joka muistaakseni esitti baarimikkoa, niin tähdessä kahteen kertaa, että eiköhän tulekaan ole esimerkiksi haulikkoa niin kuin tiskin alla sillä tavalla, että jotain tapahtuu, mutta kun mitään ei todellakaan tapahtunut, niin kuin ei nyt normaalina kapakkeiltana tapahtunutkaan, mutta kaikilla oli tosi jännää, kun ne koko ajan odotti, että jotain tapahtuu. Onko näin, että siis 95 konin aikana pääjärjestäjät lähti kaikki baariin larppaamaan tavallisia ihmisiä ei, baarissa? Ei, kun me oltiin vielä kotona, kuule Espoon perukkoon. Te lähditte kotiin larppaamaan ihmisiä baarissa kesken sen tapahtuman. No mitä sitten? Jääty sinne vaan. Ennen oli kunnollista. Kato, ennen osatte järkettää silleen, että voidaan lähteä kaikki pois ja koni etenee kuitenkin. Joo, nyt on jotain ympäri. No nyt on jotain ympärivuorokautisia. Mä 95 parhaiten itse asiassa yllättävän kyllä mä muistan sen, kun mä... Niin siinähän oli siinä isossa salissa oli nämä niin sanotut pelaamisut, vai mitkä ne oli olevinaan. Niin mä en ole nyt koskaan nähnyt sitä salia niin tyhjänä, kun mä kävin siellä. Silleen, että se on se valtava tyhjä sali ja siellä keskellä pieni valaistu kohta, missä on muutama standi, niin kuin Fantsu ja pari muuta. Niin siis siellä kai oli lähinnä noin 2-3 liikettä myymässä tavaraa. Siirrytään 96. Mä olin itseäni vihreäksi, se oli mun ensimmäinen Robeconini. Noob. Mutta
Kertokaa, 96. En mä ollut, se tiedotus oli epäonnistunut jo silloin, koska en ollut vieläkään kuullut Ropeconista. Ei siis sä ihan oikeesti kuvittele, että mä pystyn erottamaan 90-luvin konit päästä. Anna nyt jotain niinku vihjeitä. 96 konissa oli se iso vampirelarppi. En muista siitä yhtään mitään siitä vuodesta ensi vuodella. Jossa kaikki stadilaiset elit pelasivat jotain neljännen sukupolven metusalevampyyreitä ja meni ympärä siellä supervoimilla. Ja sitten siellä oli samaan aikaan kolme muutkin larppia käynnissä ja osa niin kuin minä pelasi kaikissa niissä larppeissa samaan aikaan. Oli myös... Okei, olin mä siellä. 96 oli myös, olin infossa, joka oli myös narikka ja kaupanmajan työvoima yövoimassa. Ja nämä isovampirin GM sanoi, että käykää kysymässä infosta, kun ne lähti ravintolaan syömään kesken pelin. Oli muuten helvetin helppoa vastata kysymykseen. En ole koskaan sitä ennen kuullutkaan vuodista jurmiin. Joo, toi Ropeconin vampirilarppiteemahan jäi sitten kyllä niin kuin historiaan myöhemminkin, mutta mennään siihen seuraavissa vuosissa. Joka seuraa nyt. 96, Live Blood Bowl. Siellä oli tosiaan yhdistetty infonarikka, nyt me muistan, ja yöllä me tultiin sinne infonarikkaan ja oltaisiin haluttu sekä infoja että tavaroitamme, ja kun siellä ei ollut ketään paikalla, niin me jäätiin sitten siihen info kautta narikka henkilöiksi, ja siitä vissiin alkoi tämä mun Ropecon työntekijäura. Oliko se myös 96 Ropecon silloin, kun niinku sä Jiivonen jotenkin jamahdit sinne kaupamajan duuniin? Joo, me oltiin Timon kanssa pystyttämässä Ropeconin tiskiä tai niiden kaupanmajassa, ja jossakin vaiheessa tubetoi sinne tuon rahalippaan. Sitten me alettiin katsoa, että täällä juoksee kaiken maailman tyyppejä, jotka ei ehkä ole laittamassa niitä tiskejä pystyyn, ja todettiin, että hetkinen, kone on vissiin auki. Ja todettiin, että me ei voida lähteä tästä pois, kun tässä on teepaitoja ja rahaa näin paljon. Ja sitten me oltiin siellä niin kauan, kun se menee kiinni ja myytiin kamaa. Tällä tavalla järjestettiin aikaisemmin konit hyvin, kyllä, niin että oli työvoimaa paikalla. Joo, siis paikalla, niin. Siis eihän 96 ollut mitään etukäteen ilmoittautunut työvoimaa, vaan pyydettiin örkkejä, että niin tulkaa Ropeconiin ja tehkää jotain. Ei ollut mitään konitea blouttia silloin, pyydetty. Ei ollut mitään kaupamaja vastaavia, ei ollut työvoima vastaavaa, vuorolistoja. Niin, tai työaikoja tai tollaista. Eikö 96 ollut se kuuluisa Live Blood Bowl, jossa joku tyyppi sai jonkun aivotärähdyksen ja... Kallon murtuman. Niin, se oli 96 Paasitornissa, niin, ja sitten joku tyyppi pelasi jotain snotlingia, sen käsi oli teipattu nyrkkiin Jessellä. Mä ootan, että sä kerrot nää tarinat ja, huonosti, mä olisin kertonut noin paljon paremmin. Jos Eiko kerro tämän tarinan. Meni. Niin jo, ei siis, se oli todellakin, siis sehän oli hirvittävä pauke ja jytinä Munter oli järjestänyt sen, ja siitähän tuli sitten kans tietenkin tämmönen tyypillinen koniähellys, koska Munter oli järjestänyt sen, niin myös tämän tanssityttöjä. Niin kuin väliaikavihdykkeeksi. Tämä oli tietysti, eihän se nyt paha ole, että se on tanssityttöjä, mutta kun niillekin maksettiin, ja sehän oli ihan hirveä. Ja sitten todellakin niin kuin, muistan vaan sen, kun mä tulen sunnuntaina, yhtäkkiä se oli ihan hiljasta, koska siellä yksi tyyppi on todellakin, no se kaatui sen verran, että se kolautti päänsä, ja pienen kallon putoi, tai joku tällaisen vissiin sai. Ja se oli todellakin hyvä kävellä sen sijaan, koska se oli täysin hiljasta, ne koko ajan. Kaikki oli aivan kusisukassa ja hiljaa. Kunnes tämä ambulanssimiehistö kävi hakemassa tämän pois. Ja kovasti oltiin tietysti, siis mehän oltiin tosi ylpeitä siihen mennessä ollut, että konissa ei ollut koskaan ollut mitään järjestyshäiriöitä tai muita tällaista. Koskaan ollut tarjottu poliisia tai ambulanssia paikalle. Se oli ensimmäinen kerta, 96. Ja todellakin siellä sitten lopettajaisissa, kunnon lopettajaisissa halusin tähdentää, että siellä todellakin palkittiin sitten niin kuin Live Blood Bowlin tsemppaajana palkittiin siis jätkä, joka semmoinen pieni poika, joka pelasi snotlingia, ja hän palkittiin siis siitä, että hän oli tämmöisessä niin kuin haasteessa voittanut yhden trollin. Ja tämä pointtihan on se, että siis se haastehan käydään tietysti KPS-kisana, ja näillä snotlingeilla niin on kädet teipattu pysyvästi nyrkkiin. Joo. Se oli ihan hyvin sä kerroit. Ihan kiva, mutta aika pitkä story. Hmm. Joo, siirrytään 97 suoraan. Joo, ennen kesti koko parempia illan. Ei ole tosin ollut, koska siis mun storyt on aina ollut yhtä. No niin, äänimerkki. Siirrytään vuoteen 97. Janka. Oliks 97 se vuosi, kun Orkilla oli Ropeconin järjestyskokous ja me oltiin AE:ssa päätetty, että me ruvetaan kans tätä tekee, ja sitten miehissä marssittiin sinne ORC:n
Ropekonin suunnittelukokouksen, joka oli jossain Nurtsilla Otaniemessä, ja kaikki oli vähän pihalla, että ketä tämä sakki on ja miksi ne tulee tänne ja miksi niillä on tyttöjä mukana. Se oli teekkarille hirveä shokki kuulemma, joo. Oli pikkainen kulttuurisokki, mutta siitä tuli siis aivan loistava kohta. 97 tuli Troubleshooterit ekaa kertaa. Eikö se ollut näin? Kyllä. Joo. Oli. Silloin Troubleshooterilla oli infokansio mukanansa. Sitä ennen oli sentään niin hyvää niin kuin kävijää, että ei ole tarvittu tällaista. Silloin oli myös Troubleshooterilla oli tämmöinen lappu, mitä ne ojensi terminoidulle. You have been terminated. Ja sitten siellä on rastittu syy. Minkä takia sut niksu terminoitiin? Mitä siinä on ruksittu? Ei, mä löysin tätä tuolta arkistoa. Niin varmaan, joo. Totta. Se oli muuten hieno show. Ketkähän sen teki? No niin, 97 ei varmaan. Mä suoritin oman henkilökohtaisen isoimman mukaan, niin silloin mä... Ei. Oliko se silloin? Ei ollut. Siirto 98. Joo. Mä aloitin mun koniuran 97, se oli ehkä mun suurin yksittäinen virhe niin kuin mun koniuralla. Mm. Se oli sillä itse asiassa killeri, rekrysi mut töihin, olin AE-lainen. Olin nuori ja naivi ja sitten se sanoi, killeri sanoi, että sinne lipun myynnin avausvuoroon, kun ovet aukeaa, tarvittaisi sillä niin luotettavaa tyyppiä. Se oli sitten niin kuin... Sucker. Kuten huomaatte, niin killerillä on oiva tapa niin kuin nakittaa kaikki paskaset hommat niin kuin muille, ja sen takia hänkään ei ole täällä paljon. Ei ole tässä paneelissa, niin. Ainoa kaveri, joka on järjestänyt jokaista Ropekonia, niin. Eikä ole täällä. Niin. Sitäkään ei varmaan niin. Pyydetty. Niin, mutta Gloria sitten saanut. Sille on sanonut, sinä olet lohikäärme, mutta ei meille. Niin nimenomaan. Niin. Joo, 98 mä taisin itse vallata konin kuulutusjärjestelmät täällä mun LARP-kampanjalleni vähän vahingossa, mitä varten ei edes kampanjalle, vaan koni LARP-pelille, joka oli viimeinen, jonka mä järjestin. Tai se Tampere by Night. Joo. Jossa, kaikki unohtaa nyt, mitä tapahtui 5 minuuttia sitten. Joku käytti temporista. Mikä on ehkä tyhmä asia kuuluttaa Dipolin kaiuttimista noin 5 minuutin välein. Mutta siinä oppii. Onks kellään muulla mitään? Muistit pyytki saatana, mitähän se järjesti? Sait kenkään kysätty paskaa kasvu tämmönen painetien. Näin se oli, mutta... Pervila! Muistaakseni mä kävin silti vaatimassa kuulutukset. Tää kuulostaa ihan tältä paneelilta. Joo, tää kuulostaa, tässä on tiettyjä tällaisia niinkun... Joo, kiitos. Juuri niitä. Siirrytämme nopeasti vuoteen 99. Viimeinen kunnollinen kon, kuten monet ovat sanoneet. Se on totta, viimeinen kon, niin kuin niiden kuuluu olla. Järjestettiinkö me se? Kuka se järjesti? Joo, sitä ei tiettävästi kukaan järjesti. Järjesti itse itsensä, sillä ei ollut varsinaisia pääjärjestäjiä ollenkaan. Se vaan oli niin kuin, se järjesti. Sä olet Janka sinä. Oltiin päästy siihen, että niin kuin koni järjestää itse itsensä, mikä oli tämä tavoitekin. Että... Tämä oli siis se ensimmäinen vuosi, jolloin konin sloganilla oli Con Happens. Yhdeksän ehkä paras hetki on se, koska kun meillä oli siellä vieraana se figu-nörtti-miljonääri sieltä Englannista, joka Tube oli pakottanut meille kunniavieraaksi. Ja sitten se pyysi, että järjestetään sille jotain unohtumatonta. Ja sitten lopettajaisissa sitten, kun kunniavieraat oli kutsuttu irvistävään lavalle, niin mä pyysin hänet, että jääpäs hetkeksi vielä, ja sitten mä kuulutin suomeksi, että niin kuin tiedätte, niin hän on tämmöinen brittiläinen figunörtti, eli siellä ei paljon naisia näy, joten järjestetäänpäs hänelle nyt tämmöinen ikimuistettava foto-oppi, että kaverit kotonakin uskoo, että voisiko kaikki yleisön naiset nousta lavalle. Ja sitten sieltä lähti semmoinen hyöky tulemaan, jota hän sitten muistaakseni pakeni lavan taakse, josta hänet sitten kaivetti. Aloitettiin myös, ei kyllä se on 98 jo, palaan taaksepäin. Palataan sinne. Niin aloitettiin tämmöinen konbussitoiminta, eli niin epäiltiin, että toi YTVn bussijärjestelmä ei pysty tuomaan ihmisiä Helsingistä tänne. Kuten huomaatte, niin myös 98-99 alkoi se, että näitä ei pysty enää niin kuin erottaa toisistaan. Ja se ajettiin alun perin teekkaribussilla, mutta sitten teekkarit ajoi sen siltaan, jonka jälkeen me jouduttiin hankkimaan bussi Tampereelta.
Se oli lähin paikka, mistä bussin sai halvalla ja sille kuskin, hei vaan tönnik, jos sanotaan paikalla. Mutta tota, sit bussitaan sitten me luovuttiin, kun me viimeinkin uskottiin, että ehkä niinku jopa ne kiravalaiset osaa niinku tulla julkisilla tänne. Ei tarvii järjestää erikseen bussia. Niin ja sitä käytti suurimmaksi niinku Hesassa asuvat, jotka vaan säästi seutulipun hinnan sillä ja pääsi Fantsussa käymään lauantaina sillä. Seutulippu. Palataanko hetkeksi 99? 98 Jaakko juonsi sen pukunäytöksestä. Totta. Linda Kaala oli siinä. Ei ollut. Nämä vuodet tosiaan on vähän vaikeita, joo, kun ne oli jo 90-luvulla. No niin, tota, voidaanko vihdoin päästä 99? Mennään eteenpäin 2001. Kaksi. Ne oli kaikki aivan samanlaisia. Vileen rupesi pääjärjestämään Vilunkivileen, jolla AE-korttipelissä, joka kuvaa AE silloisen aktiivinen Vilunkivileen erikoisvoima oli, että Teemu ei vaan välitä. Teemu jättää tekemättä, jos on liikaa stressiä. Jätkä teki yksin 3 vuotta pääjärjestäjänä Konin ja se jotenkin tapahtui ihan onnistuneesti. Siinä vaiheessa oli siis hyvä tulla, koska oltiin päästy tähän vaiheeseen joidenkin muiden raskaan työn tuloksena, että Kon järjestää itse itsensä ja Teemu tuli sit ja teemuili ja otti kaiken kunnian. Näin. Se oli joo, Robeconin ensimmäinen karismaattinen johtaja. Joku kuvaili ei voi laskea kuitenkaan. Kuvaili noita rutinoitumisen vuosia 99-2000 jotain Robeconin Silver Agenä. Jos täällä on, aluksi oli tää kulta-aika, sitten Silver Age, ja nyt me ollaan jossain tota pronssikaudella taannuttu. Mut... Kivikaudet. Siis kivikauttahan tää nyt ollut monta mikään vuotta. Ei muuttunut 99 jälkeen ennen kuin vuonna 2005. En mäkin sekin huonompaa suun. Mitään kiinnostavaa vuosilta 2000. Onko tää kukaan, joka on käynyt 99-2004 Robeconissa, missä on mitään kivaa uutta ollut ikinä? Niin. Ihan hyvä idea. Mitäs Jaakko sulla oli mielessä? Joo, tosi upea idea. Ota jotain ruotsalaisia tänne. Jotain Jaakon kavereita kertoo niiden larpeista. Hesarin kulttuurisivuille mentiin, koska todellakin kaikki toimittaja pääsi kesätöihin Hesariin. Se ei ole mitään tekemistä millään ansioilla. Niin ja siis haluaisin nyt kuitenkin huomauttaa, että siis silloin kun Konit oli hyviä, niin ei oltu missään Hesarin kulttuurisivuilla. Me oltiin, jos ei vaarallinen, niin vähintäänkin epäilyttävä vastakulttuuri, jota mummot pelkäsi ja piti uusnatseina ja saatanan palvojina. Ja jos meistä jotain kirjoitettiin, niin se oli niin kuin hymylehden, että kirvesmurhaa yrittänyt oli roolipelien tappaja. Ja oli lintunen ja kaikkea muuta. Ei oltu tämmöisiä hassun hauskoja larppaja tyttösiä, joista tehdään teinidraamaa ja muuta tällaista. Joo, ja siis tässä on selkeä murros, jossa puolet Konitea oli kyynelehtien nauramassa ja tanssimassa, kun päästiin kaupunkiosiosta kulttuuriosioon Hesarissa. Sekin meistä oikean tapahtuman. No oli se kulttuuri se, että Martin Eriksson voitti Alastoman merimiespainin naisten sarjan. Oliko tämä se kulttuuriuutinen vai mikä? Joo. Okei, Mika hei, juostaa eteenpäin. Joo, 2005. Oliko silloin mitään kiinnostavaa? Pomppuvitun linna. Pomppulinna. No! Niin siis, kuten Ego sanoi aikaisemmin, ennen gaala tehtiin 3 viikossa, eikä todellakaan harjoiteltu helmikuun. Ja yhdellä kädellä musikaali ja toisella järjestettiin tanssia. Sitten kolmannen lopetettiin tanssia. Joo, kyllä ne kaikki oli vähän vasemmalla kädellä järjestetty ja mä myönnän. Eli siis ennen tehtiin hätäisesti kusten kaikkea, joo. Ei ollut karkkia silloin niin. No niin, siirrytään suoraan 2006. Ei tässä kuitenkaan mitään kiinnostavaa ollut. 2006. Mutta 2004 se oli niin huonosti järjestetty, että sen takia mä rupesin järjestämään ohjelmaa sitten 2005, kun mä ajattelin, että itse pitää kaikki tehdä. Sitä enemmän järjestin ohjelmaa. Niin, osa sanoit sen, en mä. Niin. 2006, mitään kiinnostavaa. Erottaako sitä kukaan sitä vuodesta 2005? 2006 oli tarotkortit, jotka oli niinku ihan hienointa ikinä. Mä muuten olin mukana suunnittelemassa. Ja muistaako kukaan yleisöstä vuosia 2005 ja 2006 ja erottaa niitä toisistaan? Auttakaa meitä.
oli molempina vuosina. Rantalin tuli 2007. Get your facts straight. Because we sure don't. 2006 tuli Tetrikseen matto. Nyt kyllä vähän raavitan tynnyrin pohjia jo. Ja väärältä puolelta. Joo, mä nyt skippaan kaikki loput vuodet, koska tässä todellakin mennään tynnyrin pohjasta läpi. Joo. Tässä ei selvästikään. Koska meidän mahtavaa... 7 oli Lovecon, sillä oli pinkki paita. Se oli kyllä ihan parasta. Ahaa, tämähän käsiteltiin tämän ohjelman alussa, mutta taisi olla 2005 muistaakseni, 2006. 2005 tai 2006, ei voi muistaa. Eli kukaan meistä ei erota enää näitä loppuvuosia toisistaan? Ei. Jotkut meistä ei erottanut myöskään niitä alkuvuosia toisistaan. Ei. 2006 oli Spider-Hackis lavalla. Seuraavana vuonna se oli päätty irti. Toi on selkeä ero. No niin, on saattanut koittaa yleisökysymysten aika, mikäli yleisöllä on yhtään mitään kysyttävää. Päästäkää meidät tästä tuskasta, kysykää jotain. Ai siis älkää kysykää. Kon väsymys. Onneksi vain kerran vuodessa on. Särelällä oli kysymys. Mistä kenttiä? Ei ole mitään kenttiongelmaa. Ei mun aikana ollut kenttiongelmaa. Jaakko. Ropecon biisit periytyy siltä ajalta, kun mä olin muun muassa silloin pääjärjestäjä ja Mike oli jotenkin tiedottajaksi huijattu jollain tavalla. Ja sitten Mikellä oli semmoinen idea, että Ropeconille pitäisi tulla tunnusbiisi. Että voiko mä semmoisen duunaa kavereiden avulla? Totta kai se Mike voit. Ja se elää edelleen. Kiitos Mike. Kumpi? Muistan kyllä sen, kun Miki oli meidän tiedottajana, se saa elinikäiset traumat. Se ei koskaan enää selkeä johtuu tekemään Ropeconia. Siis tämä tiedottajan akkihan on ollut aina todellakin sellainen, että siinä on niinku, sitä epäonnistuneempaa on ollut ainoastaan niinku kenties niinku tämä sponssivastaavan nakki. Nämä on niinku ne kaksi. Mikä? Onko meidän sponssivastaava? Kyllä, kuule yöllä jo 96 on Koniteassa ollut sponssi vastaavan. No oliko hyvät sponsorit? Itse asiassa pöytäkirjan mukaan 95. Niin, mutta siitä taas ei voi puhua, koska me ei oltu rahoista vastuussa. Mutta siis todellakin, ja silloin oikeasti se, eihän silloin mietitty mitään tällaista, että mennään kinumaan jostain rahaa, vaan niin kuin mietittiin, että ketäköhän muuta kuin niinku fantasiapelejä tämä voisi kiinnostaa. Et pitäisikö mennä kysyä Coca-Colalta sponssia, koska aika moni meidän vieraistuu Coca-Colaa ja kaikkea tästä. Siis meillä oli käsiohjelmassa yksi mainos ja sen oli todellakin antanut se mäkkäri, siis Hakaniemen mäkkärin pomo silleen, kun käytiin kysymässä ja hän oli ollut sitä mieltä, että hän oli sanonut jälkeenpäin, että hän sen ihan niin kuin hyvää hyvyyttään antoi, että kyllähän hän ajatteli, että ei sieltä kuitenkaan niin kuin mitään asiakkaita tule. Jos kerran pääsymaksu on 100, niin ei niillä raukoilla ole sen jälkeen varaa käydä syömässä mäkkärissä. Hei, siellä oli lisää. Sinä kävi? Otetaan lisää yleisöksi. Se oli täynnä se mäkkäri, koko ajan sinne voidaan mennä. Siellä oli pari kysymystä tässä, ainakin. Tässä vehkeessä mä opin, on itse asiassa kaksi paristoa, yksi kummallakin puolella, ja kumpi tahansa niistä voi olla loppuna. Nyt ne on taas korvattu. Minne? Yleisö kyssäreitä. Tuolla. Selvästi huono kysymys. Okei, muistaaks pääjärjestäjät, milloin ensimmäinen dokumentoitu Ropecon? Mä veikkaan, että ehkä Jukka siinä paidassa osaa sanoa. Mulla ei ole mitään tekemistä Ropeconin kanssa. Onks niitä dokumentoitu? Ja niinku, voitteko polttaa ne näyttelyssä niiden ohjelmalehtisiin? Mä lahjoitin tonne näyttelyyn vuoden 2007 Ropeconin virallisen ohjelmalehtisen. Sä voit mennä kysymään niitä jätkiltä, ne on tuolla rannassa. Vaikka liian pelottavia? Oliks Parella siellä kysymys? Ota Google. Ei mulla muuta, mutta että voitteko te laulaa sen Ropecon biisin? Ei. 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 Alkuperäisessä Ropecon biisissä esiintyy Mike Pohjola, en missään tapauksessa voisi kuvitella suinkaan niin kuin häpäiseväni hänen muistoaan tällä tavalla. Okei, onks parempia yleiskysymyksiä? Eikö se sit on vielä? Siellä. Sattuukohan joku pääjärjestäjistä muistamaan, taikka ohjelma vastaavista, että
Kun olen miettinyt vastausta kysymykseen, minä vuonna mahtoi olla ensimmäiset Ropeconin historiallisten tanssien tanssiaiset, jotka oli ihan merkitty viralliseen koniohjelmaan? Mua ei noin tanssiaiset kiinnosta, mutta Kristiina varmaan muistaa. 98 ainakin, mutta kyllähän Paasitornin pihallakin tanssittiin, mutta sitä mä en muista, onko se ollut ohjelmassa. Se ei ole ollut ohjelmassa. Näyttelymme kuraattori Tiuku saattaisi muistaa jotakin. Toimiks tää näin? Ropeconin kävin tarkistamassa tuolta näyttelystä seinältä. Sieltä voi käydä katsomassa vuosilukuja. 2003 Jyväskylän teinilorppajat on Ropeconin ekan kerran virallisesti järjestäneet. Saanko mä esittää semmoisen huomioon, että jos te haluatte tietää, että minä vuonna tapahtui jotain, niin tää paneeli ei välttämättä ole se paras tiedonlähde. Me ollaan tässä yritetty vakuuttaa teille, että me ei eroteta näitä koneja toisistaan. Pysykää ennen myötään semmoisia niin kuin fiiliskysymyksiä tai jotain, mihin ei tarvi oikeasti vastata totuudenmukaisesti. Heittäkääpä joku vielä joku kysymys. Onko kukaan paneelisteista osallistunut Burana 666? Ja selittäkää toki varmaan niille, jotka ei tiedä, mikä se on. Jukka, ole hyvä. Se ei ole koskaan ollut Ropeconin virallista ohjelmaa, se Burana 666. Sitä varmaan pitää kysyä niiden järjestäjältä, mutta käsitykseni mukaan siihen liittyy jonkinnäköistä öistä sekoilua. Koska sitähän ei konissa koskaan muuten ole ollut. Niin. Niin, olisiko vielä jotain pientä jossain? Kun konissa on nyt mennyt niin kuin jatkuvasti huonompaa suuntaan, niin mitä erilaisia, niin kuin mitä erilaisia juttuja te olette pääjärjestäjinä yrittäneet tehdä sen tilanteen parantamiseksi ja korjaamiseksi? Ei silloin tarvinnut tehdä, koska silloin olisi hyvin, mutta nykyään on huonossa. Silloin kun minä olin. Niin. Kaikki mitä mä yritin tehdä meni pieleen. Teemat ja Pomppulinnassakin mä saattaisi olla jossain määrin. Teemat ja karnevalisaatio. Niin. Karnevalisaatiossa. Nämä feilasivat. Ja toivon, että tulevat pääjärjestäjät eivät yritä yhtään mitään. Me yritettiin semmoista, että me ihan oikeasti niin kuin vähän rajattiin sitä, että ihmiset ei tekisi 24 tuntia vuorokaudessa töitä, kun meillä oli semmoinen ajatus, että ne olisi sitten vielä lauantain ja sunnuntain jotenkin koherentteja ja toimintakykyisiä, mutta ei sekään oikein toiminut. Niin mä luulen, että siitä tämä onkin sitten just lähtenyt tämä, niin että sit on ollut tylsempää, kun ei enää ole sitä lauantai, sunnuntai, yön, sitä kohellusta, jota sitten voimme niinku jälkikäteen muistaa. Onko sä ollut lauantai ja sunnuntai välisen yön tuolla infoa olet viime vuosina? Yöinfo on kyllä semmoinen, että siitä mä otan kunniaa, niin kuin yöinfon yövideoshowsta ja Badger. Ja se on parempaa kuin ennen. Se on siis on yksi asia, joka on parempaa kuin ennen. Yksi mikä oli, on tietysti aina sellainen murheenkryynnä tämä sisäinen tiedotus, josta on valitettu niin kauan kuin koneen on ollut olemassa, mutta minä yritin parantaa sitä. Minun aikana kehitettiin sitten konin aikaiset konitean kokoukset. Perinteisestihän kun Ropecon alkoi perjantaina, kaikki singahti tänne kuin kissa lauma säätämään omiaan. Sitten kukaan ei tiennyt sen jälkeen, mitä täällä tapahtui, ja onko kriisejä, onko Dipoli palannut. Minä yritin korjata sitä sillä, että minun aikana sitten otettiin konin aikaiset konitean kokoukset. No, ei se auttanut yhtään mitään. Niin ei se auttanut muutenkaan yhtään mitään. Mutta kerran kävi paloauto. On kyllä käynyt useamman kerran. Ja noin tuon nuorison kanssa, kun järjestettiin konia, niin sitten otettiin, oliko meillä missio, kukaan ei hajoa. Se oli varmaan mun pääjärjestelmä käydä jälkeen, koska mun missio oli, että kaikki tekisi enemmän duunia ja tulosta ja valittaisi vähemmän ja olisi vähemmän työntekijöitä ja enemmän kaikkea. Me oltiin tää ihku järjestelmä jälkeen. Niin siis nämä on just nämä lyhyet työvuorot. Sen jälkeen on täytynyt niinku etsiä ohjelmaa ja käydä katsoa niinku koniakin. Että aluksi niin infossa mä oon ollut siellä niinku vuodesta nolla, niin siellä pystyi niinku hengaamaan, mutta nyt on niinku pakko ollut. Se on jopa niin kuin info siinä kansiossa nykyään, ettei siellä saa edes itlata siellä. Niin mä luulen, että se on tämä ohjelma, joka just pilasi tämän ajatuksen siitä, että ihmiset olisivat sitten toimintakykyisiä. Kukas tunnustaa, ennen sai hengata siellä infossa, mutta nykyään sieltä ajetaan pois kaikki ylimääräiset? Vilja oli silloin info vastaan. Siis täällä on aikaisemmin annettu se vaihtoehto sille ohjelmalle, että se on se keltsu. Joo. Janne, hei vaan. Niin, muistaako joku, minkä takia vuoden 97 konissa jaettiin ilmaisia banaaneja kävijöille? Koska mä muistan jakaneeni niitä, mutta mulla ei koskaan selvinnyt,
miksi infotiskin takana oli kuutiometri banaania ja miksi niitä piti jakaa kävijöille ilmaiseksi? Ja minkä takia niitä banaaninkuoria löydettiin pattereiden välistä vielä seuraavanakin vuonna? No tätä ette varmaan usko. Ja miksi tämä lopetettiin tämä käytäntö? Tätä ette varmaan usko, mutta mä taidan jopa muistaa, että miksi. Ja se oli tällainen, pyrittiin saamaan tällaista hassun hauskaa spontaania ohjelmaa sillä tavalla, että voidaan niinku kulkea. Karnevalisaatio. Niin, voidaan kulkea. Ei, kun silloin se oli jakamalla fiksua juttua. Niin, että jos joku tekee jotain hauskaa, niin sitten niinku tämmöinen troubleshooteri ojensi hänelle palkinnoksi banaanin. Nämä ilmapallot alkoi yhtäkkiä kuulostaa jotenkin ihan fiksulta jutua. Tämän jälkeenhän, kun todettiin tosiaan spontaani ohjelma hauskaa, niin 98 meillä oli myös spontaani ohjelma vastaava Konideassa. Ei, se oli ihan sen takia, että oli valitettu, että Koniin ei ole järjestetty tarpeeksi spontaania ohjelmaa. Jonka takia me sitten järjestimme spontaani ohjelma vastaavan. Se oli kai nimeltään spontaanin toiminnan virasto. Kuten sanottua, niin me on aina kuunneltu Egon kanssa käviä palautetta. Se on ollut meille tosi läheisyydä. Se on ihan totta, että esimerkiksi 96 siinä perjantai-iltana, niin tyyppi tuli minulle, ja oliko se Dare ja pari muuta, ihan tohkeissaan selittämään, että kyllä oli sitten muuten huono se avauspuhe, että ei pitäisi puhua, jos ei, ja se ei ilmeisesti tunnistanut, kuka minä olin, vaan selitti siinä, että ei pitäisi yrittää olla hauska, jos ei osaa, ja en ole ottanut tätä edelleenkään tosissani tätä palautetta. Olisiko jotain yleensä kommentteja tai kyssäreitä? Vielä joku hauska huuto. Meillä on kiire Keltsuun täällä. No, koska nyt kävi niin, että mun kaljani pääsi loppumaan, niin mä katkaisin tämän paneelin täältä tähän ja siirrymme Keltsuun. Kiitokset kaikille osallistujille. Siis. Kiitos. Järjestäkää parempia koneja. Nimenomaan, tehkää itse parempi. Ja ennen oli kyllä Lopposen paneelikin parempia. No en kyllä muista. Ennen mulle paremmat panelistit. Pekko.